Yleisurheilun MM-mitalit jaossa Berliinin Olympiastadionilla. Kisalähetykset Ylen kanavilla. Seuraava tunti 40 minuuttia vierähtää yleisurheilua katsellen. Kalevan kisojen toisena kilpailupäivänä luvassa on muun muassa pituushyppyä, naisten keihäänheittoa sekä juoksumatkoja. Mukavaa lauantai-iltapäivää ja tervetuloa seuraamaan yleisurheilun SM-kilpailuiden toista kilpailupäivää. Täällä Espoon Leppävaarassa ratkotaan tänäänkin Suomen mestaruudet 12 eri lajissa. Käydään nyt hieman päivän tärppejä läpi asiantuntijamme Mika Lehtimäen kanssa. Mika, aloitetaan naisista. Merja Korpela moukarissa ollut huikeassa kunnossa tällä kaudella. Erittäin kovassa ja 7 senttiä enää puuttuu tästä Mia Strömerin Suomen ennätyksestä. Ja sitten toisaalta 70 metrin rajakin on todella lähellä, että näitä tässä tänään odotellaan. Paitsi Suomen mestaruuksia, niin tänäänkin kamppaillaan jälleen Berliinin MM-kisojen edustuspaikoista. Yksi tällainen laji, miesten seiväshyppy. Mitä sanot tästä? No miesten seipässä on monta B-rajan tehnyttä urheilijaa ja yksi vaan B-rajalla voidaan kisoihin valita, joten tänään siihen mielenkiinto seiväspaikalla kohdistuu siihen, kuka tuon paikan vie. Ja samalla tietysti myöskin Suomen mestaruuden naisten keihäissä ehkä myöskin mahdollista. P-rajan tekeminen. Mikael Engberg, hän on jo valittujen joukossa, mutta joku nuorista heitteistä, taikka sitten Kirsi Ahonen, voisi yltää tuohon 59 metriin, joka on P-raja. Juoksumatkoillakin riittää mielenkiintoa Suomen nopein mies ja Suomen nopein nainen, mutta myös tonni vitosella Jukka Keskisalo. No se on ainut matka tänä kesänä, missä Jukka ei ole vielä ennätystään korjaillut ja tietysti täällä varmasti Jukka juoksee mestaruudesta, mutta jos vauhtia pidetään, niin Jukka varmasti myöskin ennätykseensä pystyy. Taktiikalla kuin taktiikalla Jukka on erittäin paha lyötävä myöskin tonni vitosella. Mielenkiintoa siis riittää todella paljon. Lähdetään seuraamaan, mitä ilta tuo tullessaan. Antero Mertaranta ja Leif Lampenius selostavat näitä kisoja. Miesten 10-ottelu ensimmäinen laji, 100 metriä. Jaakko Ojaniemi poissa, joten uudelle valtiaalle on tilaa. Ja tässä ensimmäisessä vaiheessa seurataan tätä erää, jossa huomioon Jaakko Erkinheimoon, Tero Ojalaan, Sami Itanin ja Lassi Raunioon. Ja tässä kolmannessa erässä Lahden Ahkeran Jaakko Erkinheimo tulee ja voittaa. Ja tiukassa kamppailussa sitten näin Lassi Raunio kakkoseksi ja tässä erässä kolmanneksi Mikko Halvari. Jaakko Erkinheimon voittoaika 11.16, hän on viime vuoden Kalevan kisojen kolmonen. Lassi Raunio 11.23 ja Lassihan oli vuonna 2006 tämän lajin Suomen mestari ja Mikko Halvari sitten kolmanneksi ajalla 11.31. Antsan mainitsema Jaakko Ojaniemihän voitti viime vuonna Tampereella Suomen mestaruuden ja kuvan Tero Ojala sijoittui silloin kakkoseksi. Toinen lajipituushyppy. Tämä on Ojalan toinen suoritus ja se on komea 7.03. Mies hyppää ensimmäistä kertaa urallaan päälle 7 metriä. Lasse Raunio viime vuoden SM4 aloitti hyvin ja nyt pituudessa. Kaksi ensimmäistä hieman alakanttiin, kolmannella sellainen perussuoritus 6.76. Mikko Halvari hyppäsi vain kerran 6.62. Joten Mikola ilmeisesti jonkinlaista vaivaa ja näin ongelmia ottelussa.
Kuulantyöntö paikalla. Lassi Raunio työnsi 15.88 erinomaisen tuloksen. Jaakko Erkinheimo 14.60, edelleen Tero Ojala 14.15 ja Mikko Halvari 13.95. Ja korkeushyppy paikalle, jossa riman korkeus 181 ja Jaakko Erkinheimo hyppyvuorossa. Hänen toinen yrityksensä tästä korkeudesta ja se menee myöskin yli. Ja Erkinheimo jatkaa edelleenkin aika mukavasti ennätysvauhdissaan Lahden ahkeran ottelijan ensimmäinen ottelu tällä kaudella. Tero Ojala, riman korkeus nyt 190 ja hänen toinen yrityksensä. Ja menee yli ja Ojalalle myöskin sama tilanne, eli noin 7500 pisteen ennätysvauhti vähän reilusti on hänelläkin hyvässä menossa. Mutta sen sijaan tätä miestä kannattaa nyt seurata, Tampereen Pyrinön Lassi Raunio. Ottelu on alkanut ensimmäisenä päivänä hyvin, riman korkeus 202 ja hänen ensimmäinen yrityksensä, joten se kun menee yli komeasti, niin Raunio johtaa selvästi kilpailua neljän lajin jälkeen. Ja tosiaan tässä tilanne, Lassi Raunio 3233 pistettä, Tero Ojala viime vuoden kakkonen toisena ja viime vuoden kolmonen Jaakko Erkinheimo kolmantena. Raunio 134 pinnaa ennätyssarjansa jäljessä ja tuo ennätys on 7862 ja kun muistetaan, että P-raja on Berliinin 7730, niin jopa siihen loistavasti loppuun otellen Lassilla mahdollisuus. Naisottelijat puolestaan lähtivät tänään jo toiseen kilpailupäivään, toisen päivän avaus ja kaikkiaan viides laji. Pituushyppy, Maiju Mattila tämän kauden tilastokärki, Niina Kello hallitseva Suomen mestari puolestaan ensimmäinen ottelu tällä kaudella ja nämä kaksi hallitsevat kisaa. Kello hyppäsi pituudessa varsin tasaisesti, avaus 5-5-2, tämä toinen sentin pidemmälle, kolmannella 5-5-1. Tasainen sarja, mutta ei ihan parasta tekemistä. Tästä pisteitä 709 lisää. Ja sitten Maiju Mattila, tiukka paikka, kaksi ensimmäistä hyppyä yliastuttuja. Ehkä hiukan sipsuttamiseksi lankulle tulo menee, mutta tulos siitä kuitenkin tulee. Viisi 60 pisteitä 729 ja sitten mennään kuudenteen lajiin keihäheittoon. Niina Kello on hyvä keihäs nainen ottelussa päälle 50 metrin parhaimmillaan hyvin tänäänkin 49-46. Sitten Maiju Mattila, joka ennätyssarjassaan heitti 46-96, ei aivan pysty tuolle tasolle tänään. Parhaimmillaan keihäskaartaa 44-37. Ja sitten aikanaan kolme Suomen mestaruutta, seitsemän ottelussa voittanut Sanna Saarman, joka taistelee tiukasti pronssimitalista. Leppävaaran Sisun urheilija Elina Sorsa teki kotiareenallaan keihäskaartaa tänään aika vaatimattomasti 37-33. Ja se avaa nuorelle Salo Vilpaimin ja Kurpalle mahdollisuuden tämän kauden tilasto kakkonen. Heittää otteluennätyksensä 42-67 ja nousee 55 pisteen päähän Sanna Saarmannista. Niina Kello kuitenkin hallitsee ottelua. Hänen johtopisteensä ennen viimeistä lajia 800 metriä 48-48. Mattila toinen, Saarman ja Kurppa kisaavat kovasti SM-pronssista. Ennätyssarjoihin ei aivan Niina Kello eikä Maiju Mattilakaan yllä noin 5600 pisteen lopputulokseen enteilee tuo Niinan vauhti ja Maijulla noin 5400 pistettä. Miesten keihäänheiton karsinta kahdessa karsintaryhmässä. Tässä ensimmäinen karsintaryhmä ja Tero Pitkämäki. 4 kertaa lajin Suomen mestaruuden voittanut heittäjä ja hänen ensimmäinen heittonsa. 76 metriä on karsintaraja ja tällä kaudellahan Pitkämäki Latasika on ladannut 87-79 on maailmantilaston kolmonen. Ja ensimmäinen sivallus lähtee tästä ja se ensimmäinen sivallus riittää välittömästi heti. Tero heittää tällä heitollaan 78-41 ja sillä mennään. Loppukilpailu, niin kuin tietysti arvata saattaa. Tässä ei mitään sen kummempia ongelmia Terollakaan ole.
keli on ihan erilainen kuin eilen ja nyt uskaltaa jo sitten heittää ihan tosissaan, jos tarvitsee heittää tosissaan, mutta tässä ei tarvitse muuta heittää kuin se karsintaraja ja se on hoidettu ensimmäisellä heitolla. Tässä on mies, joka on viime aikoina kovasti puhuttanut Tampereen pyrinnön Tero Järvenpää. Näitä, että avausheitto kantoi vain 74-56. Olympia nelonen, jolla vain 3 kisaa takana tällä kaudella. Kunto pieni arvoitus ainakin meille sivusta seuraajille. Tässä saadaan hieman vastausta. Järvenpää toisellaan varmistaa loppukilpailupaikan. Keijäs kaartaa 76-47. Todella korkea on Tero, heitto lähtee melko pystyy, Keihäs käy ihan pilvereunaa kurkkaamassa ja onneksi kuitenkin kantaa sen verran, että karsintaraja yli menee, mutta huomattavasti alemmas täytyy sitten finaalissa löytää osoite. Teemu Virkkala. Virkkala oli vuorostaan Joensuun eliittikisojen tähti. Siellä ennätys 87-23. Piti hetken maailmantilaston kolmospaikkaa hallussaan, kunnes Lapinlahdella Pitkämäki otti sen itselleen. Virkkala joka tapauksessa ollut erittäin vahvassa ja vakuuttavassa kunnossa pitkin kautta. Ja siitä lähtee Virkkalan sivallus. Voimaa on takana kovasti. Matalana heitto tulee ja se kantaa 79-86. Virkkalasta on sanottava se, että hän on ilahduttavasti kyllä varmistanut otteitaan, kun verrataan, voisiko sanoa, aikaisempiin arvokisoihin. Nimenomaan. Lähtee alas ja lähtee laahaamaan, mutta aika paljon on tautia ja raju veto tuossa takana. Menee 80. Ei ollut kyllä kovin ihmeellinen heitto. Entelee pitkiä kaaria finaalissa. Ja se on tässä vaiheessa karsinnan pisin heitto 79-86. Ensimmäisen karsintakierroksen pieni yllätys oli se, että Harri Haatainen ei saanut tulosta aikaiseksi lainkaan. 3 heittoa, 3 yliastuttua. Myös Antti Ruuskanen ensimmäinen 80 yliastuttu. Viimeiset 3 kilpailua päälle 80 metrinä. Niillä mies on ilmoittautunut mukaan taistelemaan viimeisestä MM-kisa edustuspaikasta. Ja tuo taistelu jatkuu huomenna Keihään loppukilpailussa. Sen takaa tämä toinen heitto, joka kantaa 79-56. Aika paljon pettää vielä tukijalan polvi tässäkin heitossa. Ja silloin noi Antin keihät lähtee aika matalalle, mutta aika tarpeita on takana tuossa heitossa ja lentää riittävän pitkälle. Mutta kun pönkkä pitää, niin keihät lähtee korkeammalle ja metriä tulee huomattavasti vielä tuohon lisää. Tässä on sitten kova kiistakumppani. Ari Mannio 85-70 leppävirralla heitetty ennätys ja tuore alle 23-vuotiaiden Euroopan mestari. Ja on vielä tässä vaiheessa aavistuksen verran ehkä lipusyrjässä tiukemmin kiinni kuin Ruuskanen, mutta täällähän tämä lopullisesti ratkaistaan. Ja Manniollakin tilanne se, että hyviä heittoja löytyy myös karsinnoissa. Mannihan ei ole tällä kaudella kilpailussa heittänyt kertaakaan alle 80 metrin ja nyt 79-76. Ja kova on kamppailu näiden kahden kaverin välillä huomenna. Erittäin kova ja nyt on tavallaan se ensimmäinen välipala selvitetty, että kuka ei kompastunut tähän karsintaan, joka silloin tällöin on kuitenkin aika arvaamaton paikka. Nähdään upea keihäsfinaali huomenna, kaikki valtit on matkassa. Kaikkiaan 9 miestä selviytyi huomiseen Keihään loppukilpailuun. He nakkasivat päälle tuon karsintarajan 76 metriä. Päivän pidemmän kaaren heitti muuten Viljo Toivanen toisellaan päälle 80 metriä, mutta se oli niukasti yliastuttu. Viimeisellä sitten 77-31 ja mukaan loppukilpailu. Ja sieltä tosiaan Harri Haataisen lisäksi ainoastaan Mikko Kankaanpää on sellainen heittäjä, joka putosi loppukilpailusta pois. Miesten 100 metrin ensimmäinen välierä on alkamassa. Molemmista eristä 3 parasta suoraan loppukilpailuun ja 2 aikavertailujen perusteella tässä ratajärjestyssä. Sieltä poimitaan Timo Salonen, Hannu Hämäläinen, ehkäpä tämän erän 2 ennakkosuosikkia, mutta tässä on hyvin tasainen joukko mukana, joten mielenkiinnolla nähdään sitten, miten vire on kunnossa tähän välieräjuoksuun. Timo Salonen, Turun Urheiluliitto, tämän kauden tilasto 3. 10.51, ennätys vain 300 huonompi. Salonenkin viime kaudella kärsi paljon loukkaantumisista, tekee nyt jälleen vahvaa paluuta. Hänen vierellään sitten Hannu Hämäläinen, Viipurin urheilijat. Päästeli Lapinlahdella ennätyksessä 10.48, on kauden tilasto 2. ja 2 vuotta sitten Kalevan kisoissa hän oli 7. Tässä on mukana myöskin 2008 ja 2006 Kalevan kisojen 3. Simo Sipilä. Ja sitten tässä on viime vuoden 5. Jari Suikka. Siinä nyt muutamia mielenkiintoisia nimiä.
nimenomaan tasasta varmasti tuossa Hämäläisen Salosen takana viimeistä finaalisijoista. Ja tästähän mennään jatkoon siten, että kolme parasta ja kaksi aikaa. Vähän poiketen siitä, mitä yleensä välierissä suoraan neljä, mutta nyt myöskin ajalla voi selvitä. Myöskin radan kolme Niko Taavitsainen, kauden tilasto kuutonen, ennätyksellä 10.65, on mielenkiintoinen nimi. Valmiit. Aika tasainen kiihdytys. Hyvin lähtevät sekä Hämäläinen että Salonen vierekkäin. Ehkä tällä hetkellä Salonen jopa johtaa. Suikku tulee myöskin sisällä hyvin. Erittäin tasaisessa rintamassa tullaan. Hämäläinen taitaa tulla voittoon. Sitten tulee Salonen kevyesti ja sitten taitaa tulla Suikka myöskin sisältä. Eli tässä nyt sitten mennään epävirallisesti 10-56 ja Hannu Hämäläinen tämän erän voittajaksi. Siinä Hämäläinen ja Salonen saivat kyllä lasketella aika lailla mukavasti. Ja sitten siitä kolmannesta paikasta käydäänkin jo vähän tiukempaa kamppailua, koska vain kolme parasta suoraan loppukilpailuun. Siinä Niko Taavitsainen saa aivan erinomaisen lähdön ja tässä niin kuin näkyy, niin Taavitsainen vielä hyvin kuvioissa mukana. Sitten nousevat Hämäläinen, Salonen, Suikka nousee sisältä, siellä menee jalka yhdeltä kilpailijalta ja taitaa olla niin, että Suikka siihen kolmanneksi tulee, joten nämä kolme kaveria menisivät suoraan loppukilpailun. Ja tässä on sitten mielenkiintoinen tapaus sikäli, että Namdi Anusim, joka käy sekä täällä että on myöskin veteraanien kisoissa juoksemassa, ja tässä näyttää nyt sitten olevan lopputulos, eli hän on sukkuloinut Lahden ja Leppävaaran väliä ja nyt tämä näyttäisi vähän, voisiko sanoa, huonommalta sitten. Näyttää huonolta, joo. Timo Salonen löysäs kyllä aika aikaisessa vaiheessa, joutui pikkusen poimimaan taas juoksua kasaan selvitäkseen kolmen joukkoon. Onneksi mitään työtapaturmaa ei Timolle tässä kuitenkaan sattunut. Hannu Hämäläisen loppuvauhti oli kyllä kohdalla ja tuli erittäin letkeästi ja rennosti tuon viimeisen 40. Salonen taas oli tuossa lähdössä niskan päällä ensimmäiseen 50 metriä asti, mutta aika ehjä esitys molemmilta pojilta. Miesten 100 metriä ensimmäinen välierä. Hannu Hämäläinen, Jari Suikka ja Timo Salonen menevät suoraan loppukilpailuun. Niko Taavitsainen ja Namdi Anusim. Aika vertailu. Namdin osalta tilanteen näittekin. Se on hyvin epätodennäköistä. Sitten valitettavasti Lauri Kohtamäki loukkasi myös jalkaansa. Ja se tietänee sitä, että miestä ei vastaavasti nähdä kakkosella täällä. Ja sitten perään toisen välierän ratajärjestys. Ja sehän tuli jo kerrottua, kolme parasta suoraan loppukilpailuun kaksi aikojen perusteella. Eli 10.77, 10.81 tällä hetkellä nuo vertailuajat. Mielenkiintoisia nimiä tässä toisessa välierässä, kuten näitte. Mukana on muun muassa kakkosradalla viime vuoden SM2, siinä numero kaksi rinnassaan Hannu Alihuokuna. Ja sitten hänen vierellään Tommi Hartonen, joka oli eilen alkuerissä varsin vakuuttava, kurissa olosuhteissa, kaatosateessa, leikittelevän kevyesti 10.63 Suomen ennätysmies, jolla on kakkoselta 4 Suomen mestaruutta, mutta 100 metriltä ei. Tässä Jarkko Ruostekivi, kauden tilasto ykkönen, ajalla 10.42, eilen samassa alkuerässä Hartosen kanssa ja sai katsella silloin helsinkiläisen kantapäitä. Sen on selvää, että tämän matkana Suomen mestari vaihtuu. Viime vuoden ykkönen Joni Rautanen jalkavaivaisena sivussa. Hän menee pari viikon päästä leikkauspöydälle. Ei ole puolustamassa Suomen mestaruutta. Toinen lähtöyritys. Nyt ei enää vilppiin varaa, muuten homma on ohi. Vilppilähdön ottajan osalta Tommi Hartonen, rata 3, Jarkko Ruostekivi, rata 6, suosikit Hannu Alihuokuna, kakkosrata Rami Jokinen, viitosrata Tyrkyllä suoraan loppukilpailuun. Valmiit. Ja nyt vilppiä ei oteta. Hartonen sai erittäin huonon lähdön. Ruostekivi sen sijaan tulee hyvin, hallitsee hommaa tällä hetkellä. Hartonen kuitenkin nousee tuolta rintamasta ja varmistaa paikan loppukilpailuun. Ja hänen viedeltään viime vuoden SM2 Hannu Alihuokuna näytti olevan nopeasti katsottuna tämän erän kolmas. Ja näin ollen suoraan loppukilpailuun menevä urheilija. Jarkko Ruostekivi, epävirallinen voittoaika 10.50, mutta todella ihkeä oli Tommi Hartosen startti. Tässä nähdään startti vielä uudelleen ja tulee Tommi aika pystyy telineistä ja
kiihdytys ja vähän epäonnistui. Sitten tulee pikkusen kiire 30-70, Tommi joutuu juoksemaan, mutta Ruostekivi juoksee kyllä tasapainoisen juoksun ja huomaa, että Jarkko laittaa aika paljon panoksia tuohon, halus tämän välierän ottaa taas toisinpäin, koska alkuerässä Tommi oli aika musertava ylivoimainen. Jarkko halusi muistuttaa tässä nyt, että on muitakin kilpailijoita ja finaalin asetelmat ei ole ihan pläkkiselvät. 100 metrin toinen välierä. Jarkko Ruostekivi 10.48. Tuo tuulilukema muuten korjaantui sitten vielä. Myötäistä oli 1.7, eli loisto-olosuhteisiin päästiin juoksemaan. Tomi Hartonen lopulta kakkonen ja Hannu Alihuokuna kolmantena suoraan loppukilpailuun. Ja Rami Jokinen aika vertailuun, jossa tuo 10.77 riittää. Ja sitten miesten satasen loppukilpailussa nähdään seuraavat juoksijat. Taavitsainen, Jokinen, Hartonen, Suikka, Hämäläinen, Ruostekivi, Alihuokuna, Salonen. Ja sekä miesten satanen että naisten satanen nähdään tämän toisen kilpailupäivän päätteeksi. Naisten 1500 metriä. Siinä lähtölista. Kaiken kaikkiaan 12 naista lähtee tänä vuonna tavoittelemaan Suomen mestaruusmitaleja. Kauden ykkösnaisemme, eli Johanna Lehtinen, ei ole mukana. Johannan ykkösaika tällä kaudella on 4.17.13, mutta siellä on tietysti muutama muu tuttu kova nimi, jotka varmasti tulevat Suomen mestaruudesta käymään kovaa kamppailua. Numero 2, viime vuoden kakkonen, Heidi Eriksson, IF Nykarleby-Neiden. Ennätys tältä kesältä 4.19.30. Hän on myöskin tämän kauden tilasto kolmonen. Sandra Eriksson, joka tällä kaudella on jo alittanut esteissä B-rajan, oli alle 23-vuotiaiden EM-kisojen esteiden nelonen. Tämä matka taittunut aikaan 4.28.40 ja se on myöskin hänen ennätyksensä. Siinä sitten Kokkolan Veikkojen Mari Järvenpää, kaksoismestari sekä viime vuonna että vuonna 2007, kauden tilasto kakkonen alla 4.17.45. Ilman muuta yksi suuri ja suurimmista voittaja suosikeista. Annika Rigberg, Borgo Akilles, viime vuoden tämän matkan kolmonen ja kasin kolmonen, 4.24.98 tämän kauden tilastoaika. Siinä numerolla 8, viime vuoden kahdeksikko Minna Nummela, HKV, voitti jo 8 vuotta sitten tämän matkan Suomen mestaruuden. Mukana on myöskin viime vuoden kuutonen, Hanna Haavikko, Turun Urheiluliitto. Siinä nyt näitä nimiä, mutta ehdottomasti siis näihin esiteltyihin tämä asia kyllä keskittyy ja varsinkin sen vuoksi tietysti vielä, että Johanna Lehtinen, joka on kärsinyt myös paljon loukkaantumisista, on poissa. Ja niinpä tässä Mari Järvenpää säätelee varmasti vauhtia ja sitten Heidi Eriksson lienee tässä kilpailussa hänen kaikkein kovin haastajansa. Tällä ennakko voisiko sanoa käsikirjoituksella tässä liikkeelle lähdetään. Juuri näin ja Mari varmasti tuossa tarkkailee, ei lähde vauhdinpitäjäksi, mutta toisaalta jos varman päälle haluaa pelata, niin varmasti lähtee riittävän aikaisin eikä jätä ihan loppusuoran varaa tätä juoksua, että tullaan näkemään, jos näin hiljaa mennään, niin kuin nyt kuvaruudusta näyttää, niin pitkä loppukiri todennäköisesti Marin toimesta. Ja kyllä tästä ihan puhtaasti taktiikka juoksu tulee, vaikka siinä 2, 4, 6, 7 naista irtautuukin jo välittömästi heti. Ja Minna Annika Rigbergin, anteeksi, Minna Nummelan johdolla siellä mennään, eli numero 8 Minna Nummela. Hän on juossut tämän matkan parhaimmillaan niinkin komeasti kuin 4.14.63, mutta kuten sanottu, niin viime vuosina hänen tuloskehityksensä on loukkaantumisten vuoksi ollut sellainen, että samanlaisista ajoista kuin aivan vuosituhannen alussa niin ei voida puhuakaan, mutta siitä huolimatta tällaisessa taktiikkajuoksussa tietysti kaikki on mahdollista. Tosin pitää muistaa myös se, että Mari Järvenpäällä on erittäin herkkä ja hyvä kiri ja hän pystyy sillä tietysti tässä paljon tekemään itselleen. Ja millä tavalla sitten Heidi Eriksson, Sandra Eriksson tässä kilpailussa pystyvät haastamaan Mari Järvenpäätä. Tämä Sandran tilannehan on hyvin mielenkiintoinen. Hän on voittanut 2 kertaa esteissä Suomen mestaruuden ja juossut tosiaan esteissä ennätyksessä tänä kesänä 9.47.53, kun tämä B-raja on 9.48. Ja sille matkalle tietysti täällä Kalevan kisoissa hänkin varmasti tulee keskittymään. Edelleen sama tilanne, eli oikein selkeää taktiikkajuoksua mennään. Näin on, 75 sekuntia ensimmäinen kierros. 4.40, 4.45, mutta todella varmasti nähdään viimeisellä kahdella kierroksella sitten jo ihan erinäköistä menemistä. Saa nähdä, kuka ensimmäisenä hermostuu tähän hitaiseen vauhtiin. Nummela, Mari Järvenpää, sitten 9 Sandra Eriksson, 18 on Sara Sajanti, Nurmon urheilijat 99 juoksee siellä ulkokautta, mutta tosiaan koko ajan siinä on edelleen se 7-8 naisen ryhmä ja aina pienen
voisiko sanoa pienen repäisyn jälkeen, niin joukko palautuu yhteneväiseksi. Ja se kertoo juuri siitä, että kun näidenkin naisten ennätykset vaihtelevat sieltä 4:14 aina 4:54, niin tämä on kaikille vielä toistaiseksi sopivaa vauhtia. Mutta se ensimmäinen nykäys tietää kyllä sitä, että silloin tässä tapahtuu heti isoja muutoksia tässä kärkijoukossa. 802.35 vauhtia ei tullut yhtään lisää, edelleen mennään näille naisille aika lailla lenkkivauhtia. Eli hurja viimeinen kierros luvassa, hurja kirikierros luvassa numero 17. Siinä sisällähän on Eeva Sajanti, eli Sajanin sisarukset molemmat ovat myöskin kärkitaistelussa hyvin mukana. Sitten jälleen 2, 4, 6, 7 naista. Tämä 7 naisen ryhmä pyrkii pieneen irtiottoon. Nyt ehkä aavistuksen verran vauhti alkaa lisääntyä, vaikka taas tietysti tämä kuva kertoisi ihan toista. Eli siinä jollakin tavalla vieläkin Minna Nummela pystyy jarruttelemaan kärjessä vauhdinpitoa. Ja Järvenpäälle tämä tuntuu riittävän. Ulkokautta nousee myöskin Annika Rigberg. Siinä on nyt sitten Nummela, Sandra Eriksson, Heidi Eriksson, Rigberg. Ja nyt alkaa tapahtua, kun Mari Järvenpää menee kärkeen. Ja se tietää sitä, että Nummela menettää saman tien paikkansa, kun viimeiselle kierrokselle lähdetään. Vauhtia tulee heti välittömästi lisää. Järvenpää johtaa. Sitten Sandra ja Heidi Eriksson, Annika Rigberg ja Minna Nummela viidentenä naisena siinä mukana vielä, kun mennään 250 metriä maaliin. Ja takasuoralla Mari Järvenpään kiri on herkän näköistä, mutta saapa nähdä nyt sitten, riittääkö se loppuun saakka, koska siinä on sekä Sandra Eriksson että Heidi Eriksson hyvin tuntumassa. Annika Rigberg neljäntenä ja Minna Nummela viidentenä. Mari Järvenpää tikkaa siellä takasuoralla erittäin vakuuttavan näköisesti. Ja tosiaan pohjalla sekä 2007 että 2008 kaksoismestaruudet. Ja tuleeko täällä avaus myöskin tonni vitosella ja sitten kasilla haettaisiin lisää vahvasti. Näyttää siltä, että Mari Järvenpään kiri kestää tässä hyvin. Ja silloin Mari Järvenpää olisi tässä hakemassa itse jälleen Suomen mestaruutta ja hyvin se tuntuu kestävän ja kovaa kamppailua siellä käydään. Sieltä tulee sitten Sandra Eriksson kakkosena, Järvenpää kuitenkin voittaa. Sandra Eriksson kakkonen, Eriksson kolmas, Annika Rigberg neljäs. Tässä järjestyksessä tullaan maaliin Mari Järvenpäälle. Ylivoimainen Suomen mestaruus kakkoseksi kiihdyttää Sandra Eriksson, kolmanneksi Heidi Eriksson, Annika Rigberg on neljäs ja sitten Minna Nummela on viides. Tässä järjestyksessä tullaan ja lopulta päädytään aikaan 4:28.73, eli ensimmäiset käytännössä sellainen ensimmäinen tonni mentiin melkein kävelyvauhtia ja sitten vasta viimeinen 500 metriä oikein todella juosten ja käytännössä sellainen noin 500 metrin kiri Mari Järvenpäällä tässä riitti helposti. Hänellä on sen verran hyvä tämä nopeus tälle matkalle, että siinä ei Sandra, jonka päämatka on 30 metrin esteet, niin pystynyt millään vastaamaan. Aivan meni käsikirjoituksen mukaan juuri niin kuin etukäteen ajateltiin, että Mari ei jätä ihan hirveän loppu, vaan pelaa varman päälle. Kenelläkään muulla ei ole vastattu tuommoiseen 500 metrin kiri, minkä Mari esitti. Oikeastaan ainoa yllätys, tai sanotaan pieni yllätys tässä kilpailussa on Erikssonit tavallaansa väärinpäin Sandra ennen Heidiä tällä matkalla, joka on kuitenkin Sandra esteessä ja vähän pitemmällä matkalla on ne kaikki vahvuudet, mutta aika näyttävästi ja mukavasti kiri irtosi tässä hänelle alimatkalla. Se on totta. Tässä on tuore Suomen mestari Mari Järvenpää, Kokkolan Veikot. Naisten 1500 metriä Suomen mestari Mari Järvenpää, Kokkolan Veikot, 4:27.49. Se on Marin tämän matkan kolmas Suomen mestaruus. Sandra Eriksson, IF Nykaaleby Neiden, hopeaa ajalla 4:28.72. Ja viime vuoden kakkonen Heidi Eriksson, IF Nykaaleby Neiden, nyt pronssille ajalla 4:30.85. Hetken kuluttua on alkamassa seiväshypyn loppukilpailu. Laji on varsin mielenkiintoinen. Suomesta löytyy tällä hetkellä kolme miestä, jotka ovat hypänneet MM-kisojen B-rajan. Yksi heistä on kuvan nuori Emeli Salomäki. Kalevan kisojen voittaja todennäköisesti matkaa Berliiniin. Tähän väliin tutustutaan lyhyesti paremmin tähän nuoreen mieheen, joka haaveilee.